Arvoisa juhlayleisö, hyvät naiset ja herrat. Vietämme OSJ:n 50-vuotisjuhlaa teemalla Juuret ja siivet. Järjestömme juuret ulottuvat syvälle kansallisen heräämisen ja opettajien koulutuksen alkamisen aikaan. Opettajan ammatti on ikivanha. Meitä on ollut perimätietojen ja taitojen siirtäjinä ja uskonnollisten aatteiden levittäjinä jo vanhoissa kulttuureissa. Kun OAJ perustettiin, niin sääntöjen mukaan veteraaniopettajat eivät voineet olla sen jäseniä. Pelättiin eläkeläisopettajia kertyvän kaupunkeihin niin paljon, että heillä olisi enemmän äänivaltaa kuin töissä olevilla. Veteraaniopettajat ry:n nimi muutettiin opetusalan seniorijärjestö ry:ksi 2009. Jäsenten enemmistöllä alkoi olla vaikeuksia vastata, mihin sotaan hän oli osallistunut. 50-vuotisjuhlissa on tapana kertoa, millaista oli elämä juhlakalun syntymän aikoihin. Tässä tarkoituksessa olen katsellut Helsingin Sanomien OS 50 vuotta sitten -palstaa. Maaliskuun alussa löytyi otsikko "Mistä erottaa missin ja opettajan?". Ylioppilaskunnasta tutuksi tullut Pertti Koistinen, josta tuli Tampereen yliopiston sosiologian professori, oli pyytänyt koululaisia määrittelemään, millainen opettaja on. Tieteelliseen tutkielmaan pääsi erään oppilaan määritelmä. Jos minulle kasvaa rinnat, niin minusta tulee missi. Mutta jos minulle ei kasva rinnat, minusta tulee opettaja. Koistisen mielestä nämä kaikessa hullunkurisuudessaan ilmensi, että nuorten että vanhempien suomalaisten käsitykset ovat tällaisia opettajan ammattikuvasta. Lopputulemana tutkimuksessa oli kuitenkin se, että opettajan ammatti on kutsumusammatti. Opettaja on äidillinen, lämmin, hellä, huolehtivainen, naisellinen, auttamishaluinen ja uskonnollinen. Luonteeltaan opettaja on kärsivällinen, luova, toiminnallinen, pirteä ja reipas. Tunnevaltainen, suhteellisen tasapainoinen ja sosiaalinen. Näin siis sosiologisen tutkimuksen mukaan Helsingin Sanomissa 50 vuotta sitten, kun peruskouluun siirtyminen oli vielä kesken. Tehän olette olleet edeltä kuvatun kaltaisia. Toivottavasti tämän päivän opettajat ovat samanlaisia. Hyvät kuulijat, teidän ansiostanne tämä arvokas senioriopettajien yhteisö OSJ on kehittynyt 50 vuoden aikana nykyisen kaltaiseksi. Teitä kaikkia tarvitaan, jotta paikallistoiminta ja valtakunnallinen järjestömme säilyy vahvana, uudistuu ja kehittyy tässä nopeasti muuttuvassa maailmassa. Siis katsokaamme yhdessä luottavaisin mielin siihen, mihin siipemme kantavat. Tuokoon tulevatkin vuosikymmenet kaikille senioriopettajille lisää elämää, yhdessäoloa ja hyvinvointia seniorivuosiin. Kiitos.